meillä on kaukokäskyt. Liike alkaa. Jätetään käsky. Jätetään koira. Kauko. Matka riittää. Palataan koiran viereen. Käsky. Kiitos. Seuraamisliike. Normaali käynti ja liikkeelle mars. Normaali käynti ja liikkeelle mars. Käännös vasempaan. Liike seis. Hidasta käyntiä mars. Käännös oikeaan. Täyskäännös. Liike seis. Juoksuun mars. Käännös vasempaan. Täyskäännös. Normaali käyntiin. Käännös oikeaan. Käännös vasempaan. Hei, ei voi tuolla lailla. Täyskäännös. Liike seis. Paikallaan käännös vasempaan. Paikallaan käännös oikeaan. Kiitos. Miksi pitää jotain? Käsky. Käsky. Kiitos. Kiitos. Sitten siirrytään suorittamaan luoksetuloa säytyksillä. Lähtee siitä viivalta. Asennot omasta päästä. Liike alkaa. Käsky. Jätä koira. Matka riittää. Käsky. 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 Kiitos. Liike alkaa. Käsky. Mene. Pakki, pakki. Käsky. Kohti koiraa mars.
Käännys oikeaan. Käännös kohti lähtöpaikkaa. Käsky. Mua olisi kiinnostanut, että miten se tekee. Oota sit sen kanssa. Käsky. Sivu! Thank you.